täällä on oikein äitien päivä. Siis ihan tämmönen kevät kaunis, päivä. Tosi kaunis keli kyllä. Joo. Ja käy niin hyvin noin kaikki laulusana. Varmaan kaikki muistaa vanhan kansakoululaulu Peipon pesä. Koivun oksaan korkealle teki Peippo pesän. Tiri tiri teija, tiri tiri teija, lauloi kaiken kesän. Tiri tiri teija, tiri tiri teija, lauloi kaiken kesän. Kuka on pappi? Kenen on itse kaunis? Oi Jeesus, siunaa äitiä, suo rauhan onnen päiviä. Pois pyhin murheen kyyneleet, hyväksi kaiken Jeesus teet. Joutui armas aika ja suvi sulainen, kauniisti joka paikka koristaa kukkanen. Nyt siunaustan suopi taas lämpö auringon. Se luonnon uudeks luopi, sen